Jees. Mennään eka mun tyttöni kautta. Sitten mennään kyllä tukikohtaan. Kerrotko katsojille, mitä tässä tapahtuu? Syyte on... Toi... Mikä tää on? Vapaudenriisto ja törkeä liikenneturvallisuuden vaarantaminen. Viime syksynä kuvasin ystävääni. Tämä on pieni tarina hänestä. Kuvaa tää. Eipä sano täs! Ei! No tässä ne ujostelee. Mari, mitä mieltä sä oot tästä oikeusjutusta? Ei pitäisi sotkea lakia tähän. Jonkun pitäisi ymmärtää Topi ennen kuin tuomita. No ymmärrät sä Topi. Mä luotan Topi. Se on älykkäämpi kuin mä. Miksi sulla on tuo huivi päänpeitto? En mä tiedä. Mutta pietilöitten suunnittelema rakennus. Tää puisto ja tää patsas. Tää on pietilöittejä ton Laila Pullisen suunnittelema. Taistolaisuuden hengessähän näitä silloin rakennettiin. Ennen Neuvostoliiton hajoamista. Teidän nykynuoriso näistä mitään tiedä, eikä niitä kiinnosta. Esitellään meistä. Mestat, tai tukikohta, tai päämaja. Tarkoitan Hervannan maanalaista parkkihallia. Se on ollut meille lapsena leikkipaikka. Teininä paikka aikuistumiselle. En liioittelisi, jos väittäisin sitä kodiksi. Tämä paikka suhteessa Hervantaan on vähän niin kuin Hervanta suhteessa Tampereeseen, tiedätkö sä? Kyllä mä tiedän. Täällä maalla on kaikki. Mun ei tarvitse mennä ulkoilmaan päästäkseni mun autolleni. Mun ei tarvi mennä ulkoilmaan päästäkseni kauppaa. Pääsee täältä kirjastoon ja uimahalliinkin. Voitteko uskoa? Jos sä elät täällä, niin sä menetät elämän. Niin se on Hervanta Tamperekin. Ja Tampere Helsinki. Ja Helsinki, Brysseli. Pesupähkinät on perseestä. Luullaan, että pelastetaan luontoa, mutta ne tuodaan vitunmoisella kerosiinilla Intiasta. Kokis tulee Amerikasta. Tyypit täällä lipittää sitä paskaa ja jätkät toisella puolella maapalloa kerää fyrkat. Televisio oli viimeksi hyvä joskus 50-luvulla. Silloin kuka tahansa studioon kävely pääsi sitten mitä tahansa suorassa lähetyksessä. Nykyäänhän se on pelkkää X-Factoria ja mainoksia ja salakkareita. Topilla on mielipiteitä, mutta hänellä tuntuu olevan myös perustelut kaikkeen, mikä on outoa. Pesupähkinät on se, mistä Topia saa aina nillittää, mutta ne on oikeasti tosi ekologinen ratkaisu. Ja... Topi on mulle osa Hervantaa. En mä viihtyisi täällä ilman häntä. Onhan sillä pojalla fiksuja mielipiteitä ajatteleva poikahan se on. Ai Topi vai? Kiitän joka aamu siitä, että mulla on ajatus päässä. Ottaa päähän semmoset ihmiset, jotka sanoo, että en mä tiedä. Ajatuksen pitää juosta. Mä tykkään provosoida. Mä haluan reaktioita. Ei kyse ole siitä, onko mä oikeassa vai väärässä, vaan siitä, että mä saan ihmiset ajattelemaan. Vittu! Mä niin halusin vaan auttaa ihmisiä. Nyt mulla on tää vitun tuomio. Oh.
Arkijärjellä tajuaa, että kouluikäisten nappaaminen ja kuljettaminen pitkin paikallista kävelykatua henkilöautolla ei ole vaihtoehto. Sinun on löydettävä tiesi yhteiskunnan tarjoamista poluista. Niin kuin Kauko Röyhkä sanoi, sut on tehty elää vapaudessa, kokeilemaan ja käyttäen järkeä. Tyttö, sinä olet tähti ja loistat vielä. Loistat meille vielä. Mä niin lauloin niillä lapsille siinä autossa. Täältä näkee kaiken. Siltä se tuntuu. Täällä tuntuu just siltä, niin kuin elämän pitäisi tuntuakin. Ja miltä? Siltä, että tietää kaiken. Sä oot tiennyt aina kaiken, mitä elämässä tarvii tietää.